Maanantaina 24. toukokuuta puolueiden puheenjohtajat tai heidän edustajansa olivat ympäristötiedon foorumin ja ilmasto- ja luontopaneelin kuntavaalitentissä. Tentin lopussa kysyttiin vihreällä logiikalla kyllästetty kysymys, johon perussuomalaisten puheenjohtaja Jussi Halla-aho antoi viiltävän vastauksen, joka varmasti myötäilee useimpien ihmisten ajattelua, jotka näkevät asiat kokonaisuuksina vihreän ideologiafiltterin sijaan. Joskus kuulee väitettävän, ettei suomalaisten teoilla ole väliä, koska meitä on niin vähän, koska Kiina ja Intia. Ilmasto- ja luontohaittojen tarkastelu maittain ei ole kuitenkaan pätevää, vaan sitä pitää tarkastella henkeä kohden ja toimet, mitä tehdään, pitää toteuttaa maiden maksukyvyn mukaan. Suomalaisten elämäntapa on ekologisesti kestämätöntä ja keskimääräisen suomalaisen pitää leikata ekologista jalanjälkeään jopa 70%, jotta suomalaiset eläisivät yhden maapallon rajoissa. Entä Jussi Halla-aho? Kiitos. Itse pidän kyllä tällaista per capita lähestymistapaa epäoikeudenmukaisena siitä yksinkertaisesta syystä, että kun Suomi on pitkien etäisyyksien harvaan asuttu vähäväkinen maa kylmässä pohjoisessa, niin on täysin selvää, että me emme millään realistisella tiekartalla pääse koskaan samanlaisiin per capita päästöihin, kun on mahdollista päästä jossain meitä lämpimämmässä ja paljon tiiviimmin asutussa maailman kolkassa. Ja jos halutaan saada aikaan, jos halutaan vähentää ihmiskunnan kollektiivisia päästöjä, niin kyllähän päästöjä pitää pyrkiä vähentämään siellä, missä se on kaikkien kustannustehokkainta, eli edullisinta, eli siellä, missä niitä tuotetaan kaikkein eniten. Muistaakseni Kiina lisää kivihiilituotantoaan yhtä paljon kuin muu maailma vähentää yhteensä. Vaikka me lopettaisimme hengittämisen Suomessa tai muuttaisimme kaikki pois täältä, sillä ei ole mitään vaikutusta ihmiskunnan ilmastopäästöihin. Joten siinä mielessä en voi täysin allekirjoittaa tällaista ajattelutapaa, että koska meillä on maksukykyä ja koska meidän per capita päästömme ovat suurempia kuin jossain muualla, niin meidän tulee vaatia itseltämme paljon enemmän kuin niiltä, jotka tuottavat valtaosan ihmiskunnan päästöistä. Vihreän logiikan esimerkkejä viime päivinä on tarjoillut, kuten odottaa saattaa, vihreä puolue itse neronleimauksillaan. Vihreiden kansanedustaja Emma Kari sai neronleimauksen, että eduskunnan edessä oleva nurmikko pitäisi muuttaa niityksi. Kari kirjoitti, miksi eduskuntatalon edessä on nurmikko eikä niitty. Olisi hienoa, jos maan paraatipaikalla olisi pölyttäjäystävällinen niitty. Niityt kuuluvat Suomessa uhanalaisimpiin elinympäristöihin. Pölyttäjille ne ovat elintärkeitä. Tänään vietetään maailman pölyttäjien päivää. Ja Emma Kari vielä jatkoi tietopakettiaan pölyttäjistä, jonka jokainen asiasta kiinnostunut voi käydä hänen Facebookistaan lukemassa. Emma Karin saamat suosituimmat kommentit kuuluivat seuraavasti. Aika paksua tekstiä ihmiseltä, joka äänesti ison niittyalueen tuhoamisen puolesta. Tuohon kun kylvää muutaman niityn siemenen, niin Malmin lentokenttäalueen voikin sitten paaluttaa ja rakentaa. Luonto kiittää ja maailma pelastuu. On vihreillä ongelmat. Paskat kodittomista, työttömistä, vanhuksista ja niin edelleen. Pääasia, että niityt on tikissä. Ja vastaavia kommentteja oli paljon lisää. Vihreiden tekopyhyyttä tai ajattelun tukkoisuutta kommentoi myös Tere Sammalahti. Ensin vihreät ajavat Malmin lentokentäksi kutsutun niittyalueen tuhoamista, sitten esittävät eduskuntatalon edessä olevan mikroskooppisen nurmikkolämpäreen muuttamista niityksi luontokadon estämiseksi. Skaalat täydellisesti hukassa, aivan kuten energiapolitiikassakin. Toinen esimerkki on viime sunnuntailta, kun Verkkouutiset kirjoitti, että vihreiden 42 litraa satasella kuluttava vaaliauto on herättänyt ihmetystä. Vihreän logiikan mukaan auton päästöt ovat vähäisiä suhteessa sen elinkaareen. Avolavakuorma-auto on ilmeisesti neuvostovalmisteinen ZIL 157. Vihreiden valtuutetun mukaan autolla on ajettu koko sen elinkaaren aikana noin 6600 kilometriä. Hänen mukaansa auton päästöissä tulee huomioida auton koko elinkaari ja sen aiheuttamia päästöjä voi kompensoida. Autolla on koko 55 vuoden mittaisen elämänsä aikana ajettu 113 kilsaa vuodessa, yhteensä noin 6600. Auton elinkaaren mittainen bensankulutus ei siis päätä huimaa, Vaula Norrena täsmentää YouTubessa julkaisemansa videon kuvauksessa. Päivän byrokraatti kommentoi Twitterissä, vihreillä on ihan hyviä periaatteita, harmi, että ne koskevat vain heitä itseään.
muita varten on toiset periaatteet. Eli vihreän logiikan mukaan, kun tuolla ympäristöpommilla on sen elinkaaren aikana ajettu niin vähän, niin nyt ehdokas voi painaa pitkin kyliä ilman tunnon tuskia kaasupilvi perässä tekemässä kuntavaalikampanjaa. Nämä ovat vain yksiä esimerkkejä monien joukossa vihreästä sekoilusta, mutta mikä vihreiden fanaattisuuteen ympäristöasioissa sitten johtaa, kun monien mielestä se on usein yliampuvaa, lyhytnäköistä, eikä ota asioiden isompia kokonaisuuksia huomioon. Oma lyhyt analyysini on, että vihreillä vihreys ja ympäristö ovat ainoa poliittinen pääoma ja olemassaolon perusta, koska muutkin puolueet välittävät luonnosta, haluavat vähentää saasteita ja tehdä taloudesta kestävämmän, johtaa se vihreän puolueen entistä fanaattisempaan ja sokeampaan ideologiseen ympäristösekoiluun, koska heidän on pakko erottua muista puolueista tässä yhdessä asiassa, olivatpa heidän esityksensä kuinka logiikan vastaisia tahansa. Heidän pitää myydä äänestäjilleen vihreyttä, joka erottuu riittävällä marginaalilla muista puolueista ja joka saa muilta vastareaktioita, jolloin voidaan tehdä vastakkainasettelua. Tämä on vihreän puolueen elinehto. Kuunnellaan vielä loppuun ympäristötentistä Jussi Halla-ahon vastaukset kysymykseen metsien monimuotoisuuden säilyttämisestä ja sen vaarantumisesta hakkuiden myötä. Mä toistan tämän Jaana Bekin kysymyksen, eli miten teidän puolueet aikoo huolehtia siitä, että metsien monimuotoisuutta ja hiilen sidontakapasiteettia vahvistetaan kunnissa? Jussi Halla-aho. Joo, minulla ei ole tietenkään tiedollisia valmiuksia eikä mitään haluakaan lähteä kiistämään tai riitauttamaan sitä, mitä alustaja sanoi esimerkiksi vanhojen metsien hiilensidontakyvystä tai roolista päästöjen lähteenä tai hiilen sitojana. Mutta haluan silti kyseenalaistaa tämän itse ongelman asettelun premissit. Haluaisin kysyä, mikä on se poliittinen johtopäätös, joka tältä pohjalta pitäisi tehdä? Sekö, että rauhoitetaan kaikki Suomen metsät? Lopetetaan hakkaaminen ja mitä kansantaloudellisia, inhimillisiä vaikutuksia sillä sitten on? Olisiko sen kokonaisvaikutukset ilmastonkaan kannalta hyvät? Esimerkiksi metsäteollisuuden tuotteille on maailmassa jatkuvasti kysyntää, vaikka se lopputuotteen muoto saattaa muuttua painopaperista pakkauskartongiksi, niin sille raaka-aineille on edelleen kysyntää sille teollisuudelle. Jos täällä pannaan tehtaat kiinni ja suojellaan metsät, niin se sama tuotanto siirtyy kivihiilisähköllä pyöriviin tehtaisiin Indonesiassa. Ja se ei varmasti ole hyvä ratkaisu, puhumattakaan niistä vaikutuksista sitten suomalaiseen työhön, suomalaiseen talouteen ja sitä kautta Suomen kykyyn tehdä teknologisia investointeja esimerkiksi päästöjen vähentämiseen. Tätä asiaa ei voi ajatella mielestäni niin yksinkertaisesti kuin mitä tässä alustuksessa implikoitiin, että koska hakkaamaton metsä on ilmastosyistä hyvä asia, niin silloin Suomen pitää lopettaa metsien hakkaaminen. Jussi Halla-aho nyt aivan nopeasti sitten silloin. Tässä kansallisessa metsäkeskustelussa usein syntyy sellainen mielikuva, että jos Suomi, jos täällä puhutaan hakkuiden lisäämisestä tai uusista metsäteollisuuden investoinneista, ikään kuin Suomi olisi jokin pahantekijä globaalisti ajateltuna. Pitäisi myös mainita se, että mihin me vertaamme itseämme. Suomessa on ymmärtääkseni, asiantuntijat korjatkoot, jos sanon vääriä lukuja, mutta ymmärtääkseni Suomessa on pinta-alaan suhteutettuna eniten metsää kaikista Euroopan maista. Taitaa olla absoluuttisestikin kolmanneksi eniten Euroopassa. Tehdäänkö jossain sellaista metsäpolitiikkaa, josta meidän pitäisi ottaa mallia? Vai onko sittenkin niin, että suomalainen metsäteollisuus, metsäala toimii melko kestävällä tavalla, vaikka hakkuumäärät olisivatkin kohtuullisen suuria?